No niin, tässä on nyt välillä verstaaseen satsaamista ja on nyt uusi yksi yläkaappi lisää tullut niin laitan sen nyt sitten paikalleen. Siinä sitten tavaraa. Sitten on tässä näitä työkaluseinälle kattoo vähän noita kiinnityspisteitä ja pulttiprikka, pussi täytyy lajitella ja vähän tämmöistä verstaan, miten nyt sanois, kun tämähän on keske, ainahan se on keske, verstaan sisustaminen, mutta nyt taas pääsee vähän eteenpäin, kun saa kaappitilaa. Ja mitä muuta täällä sitten onkaan, tullut mieleen kaiken näköistä tuossa työskennellessä, että mitä pitäisi parantaa. Niin, tuo oli yksi tuossa, että tämä. No, laitan tämän katson sille sopiva paikan, mihinkä se laitan roikkumaan, niin se ei ole sitten niin kuin tuossa tiellä ja sitten se on käytettävissä helposti. Niin. Mulla on siihen jo idea. Joo, siellä on sitten yläkaappikin paikallaan. Ja tavaraakin, semmoista mitä harvemmin tarvii. Siellä on nyt se tuo peräkärrytesteri ja laminointikone ja sitten tuo laser juttu ja sitten täällä olen saanut työkaluille paikkoja, tuossa on rengas hommiin liittyvää ja vihdit löysi sieltä paikkansa ja tuo tönäri saa olla tuolla näkyvissä ja täällähän on sitten se toinen perinteisempi ja sitten kolmas vielä tuolla puolella. Joo. Ja tästähän nää rupee pikkuhiljaa löytää tavarapaikkansa ja työkaluseinälle käyttö. Tuossa onneksi on vielä vapaata tilaa. Joo, taitaa olla syönnin paikka välillä. Siinä olisi nyt tuo paineilma renkaan täyttö mittarike sitten. Saa sen siitä pois, jos haluaa. Ja pääsääntöisesti se on tarkoitettu, että se on tässä rengaskone. Sitten kun rengas on tuossa ja tuosta letko kiinni. Joo, ei ole tuon varren tiellä eikä työskennellä tiellä. Joo, kyllä tuo tuossa toimii. Sen näkee sitten. Ei ole aina lattialla tai silleen loju. Ja sitten tosiaan saa tuosta sitten pois se halutessaan nostaa. Mutta eipä sitä sitten juurikaan tarvitse minkään viedä. Taas vähän eteni suunnitelmat. Niin. Tässä ollaan mietitty, että tuleeko kaappia tähän vai ei, mutta tohon ainakin tulee vaimosta mulle synttärilajaksi semmosen taulun. Niin jos mä vaikka sitten ensi viikolla saisin sen siihen kiinni, niin näette sitten minkä näköisen taulun. Tuohonkin se mahtuisi ehkä, ettei se näy mihinkään. Luulenpa, että sen paikka tulee olen tuossa. Joo, kyllä näin käy. No niin, sieltähän sai teippirullakin paikkansa ja loppu vaan koukut, niin täytyy vielä
ostaa lisää koukkuja, niin saa siihen vielä muitakin teippejä sitten. Joo, teikään tota okki jo tälle illalle taas vaihteeksi verstaan ehostusta, että viimeistelyä. Joo.